Volkswagen. Expertillä on nyt tiskariparaati. Täysi valikoima huippumerkkejä ja uusinta astianpesutekniikkaa. Kuten Electrolux Freestyle, uusi pienten tilojen ihannekone. Tai Siemens Leiti, suurten ominaisuuksien kapea länsisaksalainen. Tai Candy Sylena, hiljaista puhtautta 18 minuutissa. Ota mitat mukaan ja tule valitsemaan. Expertiltä. Kun tilapäinen kipu tai särky iskee, Ibusal 400 katkaisee kivun. Nyt entistä tehokkaampi lääke särkyyn, Ibusal 400. Varmista pakkasta. 5V50 täyssynteettinen huippuöljy. Alfa 1 on talven ykkönen. Välitön voitelu hyisen kylmästä tulisen kuumaan. Vaihda heti Alfaan. Finnoil, Kesoil tai Union asemalla. 35 asteen pakkasessa banaani on umpiäässä. Näin käy tuoreelle ruusulle. Tavallinen mineraaliöljy jähmettyy tällaiseksi. 35 asteen pakkasessa täyssynteettinen Mobil 1 ralliformula voitelee välittömästi. Mobil 1 ralliformula. Onhan autosi tehostetun suojan arvoinen. Tulinen. Meksikana. Hedelmäinen. Jamaikana. Ranskalainen. Franskana. Kypsä. Afrikaana. Nopea. Amerikaana. Mikrovalmiit broiler-uutuudet. Saarioisten. Säästöpankeilla on yli 1 miljoona asiakasta. Jokainen tarvitsee omaa yksilöllistä palvelua. Onko sulla kiireitä? No ei. Nyt on aikaa. Ennen se meni laskujen maksamiseen. Mutta nyt Säästöpankin maksupalvelu hoitaa laskut ihan niin kuin mä haluan. Ja tili joustaa 2 000, jos maksut kasaantuu. Se on se maksuvara. Säästöpankki.